2000-luvun alussa ajateltiin, että onko Suomessa puun käyttöä enää jäljellä. Mutta nyt kysymys on kääntynyt toisinpäin, että onko meillä puuta näihin investointeihin, mitä tänne on suunniteltu. Tornatorhan on hyvin uniikki yhtiö. Me ollaan erikoistuttu kestävään metsätalouteen ja puun tuotantoon. Ja meidän tuotteemme menee monenlaisiin biomateriaaleihin. Meidän metsäthän on Suomessa, Virossa ja Romaniassa. Tänä päivänä metsätalous on erittäin modernia. Meillä on kaikki metsävaroihin liittyvät tiedot digitaalisessa muodossa. Luonnollisestikin meillä on kattavat puustotiedot, metsävaratiedot. Sitten sen lisäksi meillä on noin 100 erilaista karttatasoa käytössä. Suunnittelijat hyödyntää metsävaratietoa. Kun he työskentelevät tällä maastossa, niin he hakee sen metsävaratiedon sen maastoon, maastolaitteelle, muokkaavat sitä tietoa. Metsurit ja yrittäjät saa kännykkään saakka kaikki työohjeet ja he voi sieltä sitten myöskin ilmoittaa meidän suuntaan, milloin työ on toteutettu. Tornator työllistää suoraan vähän yli 200 henkilöä, mutta voi sanoa, että Tornatorin metsät työllistää kaiken kaikkiaan yli 900 henkilöä. Maksamme myös paljon veroa siinä osassa maasta, missä meidän metsät on, ja me ollaan Etelä-Karjalan suurin veronmaksaja. Varmaan yksi tärkeimpiä onnistumisen mittareita on se, että meidän metsät kasvaa hyvin. Ja sillä me varmistetaan se, että meillä on tulevaisuuden toimintaedellytyksiä. Ja toinen on talousmetsien luonnonhoito. Meillä on sekä FSC- että PEFC-sertifikaatit. Uhanalaisista metsälajeista iso osa on riippuvaisia lahopuusta. Ja viimeisimmän uhanalaisarvion perusteella on oletettavaa, että tämä talousmetsien luonnonhoidossa tämä lahopuun turvaaminen ja säästöpuiden jättäminen on yksi syy, että tämä on kehittynyt myönteiseen suuntaan. Tornatorin menestystekijät on koko eli suuruuden ekonomia. Meillä on aika paljon tämmöisiä muita tuottoja kuin pelkästään puun myynti, kiinteistökauppaa ja vuokratuloja ja näin poispäin. Ja tietysti motivoitunut ammattitaitoinen henkilöstö. Me ei voida luvata mitään pikavoittoja, vaan metsäsijoittaminen perustuu metsien kiertoaikoihin, jotka on hyvin pitkiä. Se on pitkäaikainen sijoitus, mutta se tuottaa varmaa tuottoa. On tuottanut pitkään sitä ja varmasti tulevaisuudessakin sen takia, että meillä puun käytöt nousee ja biotalous kehittyy. Minä uskon, että Suomen metsiä tullaan tulevaisuudessa hyödyntämään vielä monipuolisemmin kuin mitä hyödynnetään tänä päivänä.